Moikka! Meillä on täällä tänään haastattelussa pitkän linjan kouluttaja Ritva Sampio ja oikein hauska tavata. Kiitos samoin. Haluaisitko tähän alkuun kertoa itsestäsi? Joo, mä oon tosiaan Ritva Sampio ja asun tuolla Jyväskylässä Säynätsalossa ja oon sukututkimuksia tehnyt jo semmoinen 40 vuotta ja pyöritän sellaista pientä firmaa kuin Suomen sukututkimustoimisto Oy. Ja oon sitten tosiaan 30 vuotta jo opettanutkin ja sitten mä oon tosiaan kouluttautunut sukututkimusopettajaksi ja oon jo tosi pitkään tehnyt Snellman Edun kanssa yhteistyötä, eli sukututkimuksen verkkokursseille ja on ollut tosi kivaa. Joo, eli sukututkimuskoulutuksia oot järjestänyt ja olisi kiva kuulla, että mistä sä oot saanut idean alkaa järjestämään tämmöisiä koulutuksia? Joo, tää oli tosiaan, mä oon sillä lailla aikaisemmin niitä sitten pidin ihan lähiopetuksia ympäri Suomea, juoksentelin ja olin välillä ulkomaillakin, että Fuengirossa pidin kurssia ja Inarissa pidin kurssia ja sitten oli tämmöinen loistava tilaisuus, eli Snellman Edulla oli tällainen sitten verkkokoulutuksen tämmöinen kurssi ja ajattelin, että toi voisi olla mulle oikein semmoinen harvinaisen sopiva. Ja sitten jännä, kun mä mietin silloin, että miten se nyt oikeasti onnistuu sukututkimusta opettaa niin kuin verkossa. Mä ajattelin, että kun yleensä mä oon sitten ollut, kun mä siellä niitä lähiopetuksia pidän, niin mä oon siinä opiskelijoiden vieressä ja sormella osoittelen ja kaikkea tällaista näitä, mutta se on onnistunut tosi hyvin ja meillä on ollut tosi paljon opiskelijoita, ihan hurjia määriä. Ja sitten se on kauhean tärkeää mulle ollut se, että Snellman Edulla on myöskin sitten tekninen tuki siinä sitten koulutuksen aikana. Eli siinä mielessä jokainen uskaltaa tulla ja saa sitten sitä teknistä apua kanssa. Että tämmönen niin kuin innostus täältä Snellman Edun kautta. Joo, toi on kyllä hieno juttu, että oot alkanut näitä järjestämään ja järjestät jatkossakin. Mikä on sun mielestä sukututkimuksessa erityisen kiinnostavaa? Se on silloin sellaista, että aina kun aloittaa niin kuin uuden tutkimuksen, niin se on vähän sellaista salapoliisityötä, ettei koskaan tiedä, että mitä jännää sieltä sitten löytyy. Että tosiaan vaikka on pitkään sitä tehnyt, niin se on jotenkin vaan sellaista. Ja ehkä nyt sitten mä varoitan välillä opiskelijoita, että se on myöskin koukuttavaa, että siinä saattaa välillä yö mennä, kun niitä sitten haiskelee siitä, että se on sillain sellaista. Ja sitten se, että siinä oppii aina uutta. Eli tulee uusia lähteitä. Ja näitä ei tosiaan oppii sitten, ja sitten aina se semmoinen, että jos ja kun sieltä löytää jonkun ratkaisun, niin se on jotenkin aika kivaa, että tekee mieli tuulettaa suunnilleen, että sellaista. Kyllä. Mikä on semmoinen juttu, mikä kaikkien kuuluisi tietää sukututkimukseen liittyen? No mä yleensä näissä kaikilla kursseilla ja muutenkin aina kun puhun sukututkimuksesta, niin tietosuoja on tänä päivänä tosi tärkeä. Että aina kun aloittaa tutkimusta, niin sitten ajattelee sitä, että jos niin tekee elävistä ihmisistä, kerää tietoja, niin pitää tuntea ne tietosuojalait ja asetukset näitä, että koska meillä on kuitenkin on ihmisillä oikeus sitten hallita niitä omia henkilötietoja, niin tosiaan sukututkija ei saa sitten niitä sitten julkaista ennen kuin tietää, että millä tavalla niitä sitten on. Ja sitten toinen juttu, minkä mä haluaisin kaikkien kanssa tietävän, tämmöisen lähdekriittisyys. Eli nykyään on paljon sitten verkossa sukupuita ja kaikkea sellaista, niin siellä herkästi niin kun se virheet sit leviää. Toisaalta niitä on verkossa myöskin helppo sit korjata. Mutta kerron tällaisen opiskelijan tarinaa, että hän syksyllä sanoo, että ei hän kyllä kerkiä kurssilla käymään, että hän sitten tekee sitä niin kuin itse sitten omaan tahtiin ja keväällä sitten tunnusti, että koko talven oli tutkinut väärää sukua. Eli ei se tarvitse kerran mennä siellä sitten lähtee vähän väärille jäljille, niin silloin se menee. Et ei se tietysti vaarallista, eihän siinä kukaan kuollut ja tällaista näitä, mutta ja tuli varmaan harjoitusta, ehkä muisti sitten sen jälkeen myöhemminkin, mutta siinä mielessä ihan hyvä, että opiskelee sitä niin, että sitten pysyy siinä omassa suvussa. Ja voihan sitä tutkia nyt muutenkin muidenkin sukuja, ettei se sellaista, mutta jos on niinku tavoite, että saa ne omat juuret selville.
Niinpä, joo, noi on kyllä tosi tärkeitä pointteja. No, mitäs muita tämmöisiä mieleen jääneitä tapahtumia tai kokemuksia sulla on näistä koulutuksista? No joskus oli sillä, että oli joku aika sitten niin oli hirmu kivaa, kun opiskelija oli sitten niin kuin löytänyt sitten Amerikan sukulaisen sieltä ja hän oli sitten ollut yhteyksissä ja hän odotti sitä sitten Suomeen, että pääsivät myöskin sitten tapaamaan, että siinä mielessä oli kauhean kivaa. Ja no sitten myöskin sellaisia hyviä fiiliksiä, kun joku opiskelija löytää jonkun suvun vanhan kartan, suvun vanhasta tilasta jonkun kartan, niin on sillai kauhean kyllä kiva. Taikka sitten perukirjaa, että mitä tavaroita siellä on ollut ja tällaista näitä. Että jotenkin on korostanut sitä, että ensin pitää se nimiluettelo tehdä, mutta sitten siihen kaikkea muuta sitten ympärille, että se on sillai tulee semmoista tarinaa, siihen tulee erilaista sitten ajankuvaa. Niinpä. Mikä on saanut sut eniten innostumaan tässä työssä? No kyllä se jotenkin sellainen, että se on aina vaan sellaista niin kuin uutta, kun sitä niin kuin aloittaa, että siihen ei sillain niin kuin kyllästy. Ja tosiaan se, että oppii koko ajan uutta, että mä oon itselleni antanut ymmärtää, että se voi ehkäistä myöskin dementiaa, kun käyttää aivoja. Siihen nyt ei ole tällaista konkreettista tutkimusta, mutta tosiaan se, että sitä niin kuin jaksaa innostua ja myöskin sitten se, että nykypäivänä verkossa on niin paljon sitä materiaalia, että sitä pystyy kotona tekemään, niin sekin on kivaa, ettei välttämättä tarvitse lähteä sitten matkustamaan, vaikka sitä arkistoissa vielä on myöskin paljon, mutta tämmönen, että aina on jotain jännää siellä edessä. Niin, ja voi tulla erilaisia yllätyksiä. Joo, ja tosiaan nykyään sitten vielä, kun se DNA on tullut, nämä DNA-tutkimukset siihen, niin se antaa sitten ihan taas erilaista näkökulmaa siihen, että kirkonkirjat saattaa niin sanotusti valehdella, kaikkia ei ole papille tunnustettu, että sitten kun DNA-tutkimusta tehdään, niin se on sitten sellaista, että joka sitten on sitä faktaa, kunhan sitä tulkitaan sitten oikein. Totta. Kenelle sä suosittelisit näitä koulutuksia? Mä melkein uskaltaisin kyllä suositella sillä kaikille, että onhan se tosiasia tietysti, että kun ikää tulee niin kun enemmän, niin sillä sitä vähän sitten rupeaa katsomaan niitä juuria ja tavallaan sillä sinne taaksepäin. Mutta kyllä sillä on myöskin nuoria siellä sitten mukana. Ja muistan, mulla on ollut sitten, se ei ollut verkkokoulutus, vaan se oli sitten lähiopetus, niin oli tämmöinen muutaman viikon ikäinen vauva oli äitinsä kanssa siellä. Ja hän oli varmaan nuorin opiskelija sitten, että kyllä se kaikille sopii sillä lailla, että jotka on kiinnostuneita siitä sitten sitä omasta suvustaan. Mutta semmoisena tietysti vinkkinä, että se vaatii sitä aikaa, vaatii kärsivällisyyttä, että ei niin, että mä tänään sen aloitan ja huomenna se on valmiina, että sillä lailla semmoinen, että jos on hyvin kärsimätön ihminen, niin ehkä ei sitten ole ihan paras mahdollinen harrastus, mutta ehkä siinä oppii myöskin sitä kärsivällisyyttä. Niin, varmasti. Siinä mielessä voisi olla näinkin. Eli kaikki voi löytää jotain työkaluja itselleen. Joo, sillä. Ja sitten sekin, että paljon nykyään on jo tehty sukututkimusta. Että tavallaan jos ei halua sitten ihan hirveästi sitten perehtyä siihen, niin voi tavallaan niin kuin täydentää niitä, ettei tarvitse ottaa sellaista niin hirveän isoa projektia, että sitten voi hakea jotakin yksityiskohtia sinne sitten jo niin sanottuun valmiin tutkimukseen sitten lisäksi, että niitäkin sillä. Ja sitten myöskin se on tärkeää, että lähes joka kurssilla on sillä ihmiset sanoneet niin, että olisinpa aloittanut aiemmin, eli kannattaa haastatella niitä lähipiirin, niitä suvun vanhimpia ja tällaisia näitä, että se on tavallaan sellaista tietoa, joka voi olla, ettei sitä ensi viikolla sitten olekaan enää tätä ihmistä haastattelua varten, niin siinä mielessä voisi olla, että jos ei muuten innostus, niin tekisi niitä haastatteluja ja sitten tunnistaisi valokuvia ja näitä, niin ne olisi sitten, jos sitten innostuu myöhemmin sitten lisää, niin ne olisi sitten jo tehtynä. Joo, tosi mielenkiintoisia juttuja kyllä, että tässähän innostuu ihan itsekin. Joo, pitää alkaa tutkimaan omaa sukuaan. Mutta voitaisiin tähän loppuun ottaa vielä muutama kysymys.
Kuka historiallinen henkilö olisi unelmiesi sukulainen? Toi onkin tosi hyvä kysymys, koska siis Suomessahan on jo niin paljon tavallaan tutkittua sitä sukua ja tälleen näitä, että sieltä niin kuin löytyy tällaisia merkkihenkilöitä. Ja musta oli hauska, kun oli tulossa, siitä on jo muutama vuosi, niin oli tulossa Snellman Edulle tämmöinen koulutus, sukututkimus ja genikoulutus. Ja sitten tuli Yleltä juttu Nordenskiöldistä, eli tästä tutkimusmatkailijasta, ja musta oli hauska, kun mulla oli sinne suoraan totta kai meni kauas, mutta se oli hauska, että jotenkin se oli tällainen näitä, että mä sain hänet sieltä sitten sukulaiseksi, niin oli tämmöinen myöskin omalle suvulle sitä sitten lähettelin. Oikeasti se oli kaukaa silloin, mutta tämmöinen tutkimusmatkailija, niin mä koin siitä tällaista yhteenkuuluvaisuutta, vaikka tosiaan kauaksi meni, mutta oli sillä lailla kiva. Mahtavaa! No, oot sä koskaan löytänyt sukututkimuksessa jotain muuta tämmöistä täysin yllättävää tai jopa outoa asiaa? On sellaisia, että kun suvulla monta kertaa voi olla sellaista perimätietoa jostakin ja sitten voi olla myöskin ihan identiteetti on jotenkin muotoutunut näitä, että joskus oli esimerkiksi sellainen tilanne, että oli sitten tuolta rannikolta Ahvenanmaalta se suku oli niin kuin, mä aloitin sitä sukututkimusta sieltä. Ja sitten 2-3 sukupolvea taaksepäin niin menikin Pohjanmaalle, niin sitten siinä meni niin kuin sitten identiteetti uusiksi. Että sillain sellaista, että tavallaan ne suvun, jos ei sitä tutkimusta ole tehty, niin sitten suvun tarinat ei kerro välttämättä kovin kauaksi. Että sillain mielenkiintoista, että tiedä mitä sieltä sitten löytyy. Niinpä. No, entä jos sulla olisi mahdollisuus matkustaa johonkin aikaan, historiaan, niin mihin aikaan sä menisit? Toi on kanssa mielenkiintoinen kysymys, kun olisi oikeastaan monta sellaista, kun mulla on muutama kerran ollut sillä mielessä, että olisi tehnyt mieli papille kommentoida, että hei näitä sitten 2000-luvulla sitten etitään näitä, että olisi kiva, kun olisit kirjannut vähän tarkemmin, mutta ne ei ole tosiaan meitä varten sinne tehty, että tuo aika haastava kysymys, koska niin monta vuosikymmentä, vuosisataa, että ajattelee esimerkiksi vaikka isovihaa ja sitten sen jälkeistä aikaa, että miten rajua se on sitten ollut. Niin ehkä se antaisi sitten vielä niin kuin enemmän perspektiiviä, kun voisi siellä niin kuin piipahtaa. Sen jälkeen sitten kuitenkin, kun se rauha on tullut, että ei ihan suoraan sinne isovihaa. Mutta myöskin sitten joku 1809 autonomia-aika alkoi, niin näitä, että sitten ihan konkreettista, mitä se nyt on ollut. Mutta mielenkiintoinen kysymys, että oikein miettii, että mihin sitä haluaisi lähteä piipahtaa. Kyllä, sieltä vähän uusia näkökulmia. Joo, se olisi kuitenkin tällaista kokemusperäistä tietoa, että se on ihan eri asia, kun sieltä sitten niitä asiakirjoja tutkii ja näitä, että vaikka siitä jonkunlaisen kuvan kyllä saa, mutta sitten se, että jos siellä itse pääsisi sitten käymään. No sitten vielä tuohon palaan, eli mun ukin äiti lähti Amerikkaan 1903 ja mun ukki on syntynyt Amerikassa 1906. Niin mä olisin ehkä halunnut olla sillä laivamatkalla silloin 1903. Mä tykkään matkustella muutenkin, että hän oli 3 lapsen kanssa siellä sitten menossa ensin Englantiin ja sieltä sitten Amerikkaan ja näitä. Niin mä olisin halunnut tämän mun ukin äidin kanssa jutustella, että se voisi olla kanssa ollut. Ja olisi ainakin ollut sitten jeesaamassa lastenhoidossa. Kyllä. Mut kiitos tosi paljon tästä, kun tulit haastatteluun. Kiitos vaan oikein hyvistä kysymyksistä ja toivottavasti tosiaan tavataan sitten Snellman Edun sukututkimuskursseilla, että tervetuloa vaan. Kiitos.